Joo, rauhan tervehdys teille kaikki. Vähän kipuillut sanan kanssa, rukoillut, että saisi olla selkeää johdatusta, että Pyhä Henki saisi vaikuttaa niin, että missä elämäntilanteessa sä sitten olekin, niin se olisi justiin sulle räätälöity. Räätälöity puhe, että Jumalan taivaasta saisi oikein koskettaa sua ja olla tässä vielä rukouksessa. Kiitos Herra, että siunaat sanon, jonka olet sydämeni laskenut. Henkeni Herra nostaa sinä, joka olet uupunut ja taistelujesi keskellä, Herra sanoo sulle, minä nostan sinut ja sinä saat nousta minun henkeni voimassa. Saat nousta ja pukeutua siihen ihanuuteen, mitä Jumalan kunnia sinun elämässäsi vaikuttaa ja tekee. Hallelujaa. Jotenkin koen hyvin sellaisen profeetaalisen Pyhän Hengen läsnäolon, että sana sanoo, että virittäkää armolahjat palaviksi, niin ollaan sillä lailla herkällä tunnolla, jos jollakin henkeen tulee jotakin tilaisuuden aikana, niin oleva aivan rohkea siihen, mitä Herra sun henkesi antaa. Tässä Miikan kuudennessa luvussa jäi 8 aluksi, että hän on ilmoittanut sinulle ihminen, mikä hyvä on ja mitä muuta Herra sinulta vaatii kuin, että teet sitä, mikä oikein on, rakastat laupeutta ja vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Tämä on aika jännästi, kun siinä mitä muuta Herra sulta vaatii. Ja tuossa runossa tuli hyvin, ei mitään vaatimuksen ruoskaa. Sitä ei Herra tänään meiltä, että hän ojentaa kätensä niinkään ruoskiakseen meitä, vaan että teet se mitä on oikein. Rakastat laupeutta ja vaellat nöyrästi Jumalan edessä. Ja sekin on valtava armo, että siihen ei tule mitään suorittamista ja yrittämistä, vaan ihan levossa käsin. Siihen Jumalan henki meitä tänäänkin vie. Hyvin tuttu psalmi mulla täällä on, mutta ennen kuin mä menen siihen niin ajatuksiin, niin kehun Jeesuksen valtasuurutta, hänen herrauttaa, sekin tulee niin kuin tähän esille. Siellä psalmissa 8. Kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen, ja kuitenkin sinä teit hänestä lähes Jumal-olennon. Sinä seppelöitsit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit kaikki hänen jalkainsa alle. Lampaat, karjan, ne kaikki, niin myös metsän eläimet, taivaan linnut ja meren kalat ja kaiken, mikä meren polkuja kulkee. Herra, meidän Herramme, kuinka korkea onkaan sinun nimesi kaikessa maassa. Eli psalmista 8 oli tämä. Mutta se, mitä mun sisimpäni annettiin, niin on se, että elämän eri tilanteissa voi tapahtua ihan mitä vaan. Kohtaat erilaisia ihmisiä, erilaisia kohtaloita. Monella on monenlainen tarina aina siellä oman elämänsä takana. Ja sitten olet siellä omissa koettelemuksissa ja sulla on kysymyksiä Jumalalle.
Jumalalle ja tavallaan olet niin kuin semmoisessa odotushuoneessa. Se on mutta aika kyllästyttävää olla odotushuoneessa. Yksi semmoinen kiva esimerkki on se, kun menet Kelan toimistoon maanantai-aamuna ja siellä onkin hirvittävät jonot ja otat sen vuorolapun ja kyttäät, koska sieltä tulee semmoinen numero, että sun vuoro mennä asioimaan. Se on aika pitkästyttävää. Mutta samalla se voi tuntua myöskin tuolla hengellisessä elämässä, että tuo jotakin asioita Jumalalle ja tuntuu, että rukousvastaus viipyy ja on kysymyksi Herralle, että koska sinä vastaat. Se on se syy, minkä takia mä murruin tässä alussa. Mä koin sen hengessä, että on paljon rukouksia täällä tänään. Pettymyksiä, odotuksia Jumalan puoleen ja ihan semmoista uupumusta ja väsymystä, että koska sä Herra vastaat. Ja jotenkin mä vaan aistin sen hengissä, että onpas täällä raskaita pyyntöjä ja rukouksia Jumalalle ja odotusta ja siksi se vaan tuntui tuolla mun sisäisessä maailmassa, tuossa rukouksessa olin, että ihan niin kuin mä olisin ollut jonkun nahoissa, en tiedä ketä niin kovaa taistelua käy siellä tykönään se läpi, mutta nämä on kaikki sellaisia asioita, etenkin tämä tuttu psalmi 139. Muistaakseni, kun mä täällä olen joku kerta ollut puhumassa, niin sitä tuotiin hyvinkin korona-aikana esille tätäkin psalmia. Herra, sinä tutkit minua ja tunnet minut. Istuinpa minä tahi nousen, sinä sen tiedät. Sinä ymmärrät minun ajatukseni kaukaa. Käympä tahi makaa, sinä sen havaitset. Kaikki minun tieni ovat sinulle tutut, sillä katso, ei ole sanaa minun kielelläni, jota sinä, Herra, et täysin tunne. Sinä olet saartanut minut edestä ja takaa ja laskenut kätesi minun päälleni. Sen kaltainen tieto on minulle ylen ihmeellinen, ylen korkea käsittääkseni sen, minne minä voisin mennä, kussa ei sinun henkesi olisi. Minne paeta sinun kasvoisi edestä. Ja mä liitän näihin jakeisiin vastoinkäymiset. Jotkut käyttää semmoista sanaa kuin hengellistä sodankäyntiä ja jotkut käyttää kasvukipuja ja joku vaan sanoo, että ahdistaa niin vietävästi. Ja Herra koettelee, mutta ei hylkää, mutta jotenkin vaan näen, että kaikkeen näiden valintojen edessä ja asioiden edessä, mitä me emme ole valinneet elämäämme ja tiettyjen semmoisen riisuntavaiheidenkin edessä, ymmärrämme senkin, että mikä on se isä, joka lastaan ei kurita, että myöskin Herra sallii meille asioita, mitkä yhdessä vaikuttaa aina meidän parhaaksi. Ja se on mielenkiintoista, että se on rakkaus, joka synnyttää aina meillä semmoista niin kuin Jeesukseen turvautumista ja luottamista. Ja ihan niin kuin tämä ajanhenki on vaan niin sellaista, että meiltä viedään niitä voimavaroja niin, että meille ei jää risti vain, niin kuin siinä laulussa. Ja kaikkein ihmeellisintä on aina se, että Pyhä Henki tekee sen työn. Ja mikä ihmeellisempää, niin Pyhä Henki ei koskaan tee virheitä. Tämä ajatus, että Herra, sinä tutkit minua ja tunnet minut. Siinä puhutaan myöskin, että jo äidin kohdussa on Herra valinnut ja kättenskipiä on piirtänyt ja monenlaisia sellaisia sanoja, missä Jumalan valtasuuruus tulee esille, niin kuin tuossa psalmi 8 korotettiin sitä Herran suuruutta. Nämä on jotakin sellaisia
asioita, että me teemme valintoja elämässä, ja valinnat voi olla huonojakin valintoja. Niillä on seuraamuksensa, ja sitten kun me ollaan ihmisiä, niin me ei niin kuin ymmärretä syitä eikä niitä, mutta niin kuin sanoin, että Pyhä Henki irrottaa meitä tämän maailman ajallisista asioista lähemmäs Kristukseen ja tietoisuuteen, että Herra on lähellä. Meitä puetaan ja riisutaan. Meitä nostetaan ylösnousemusvoimaa tässä ajassa, ja aika usein olen tuonut esille, että me saamme jo tässä ajassa kokea taivaallisia ja kokea sellaista ylösnousemusvoimaakin ihan siellä oman rukouselämän keskellä. Ja miksi Herra sitten riisuu meitä, niin siitähän Paavali puhuu paljon roomalaiskirjoilla, että meidän pitää kuolla itsellemme ja en enää elää minä, vaan Kristus minussa. Ja nämä on hyvin tuttuja semmoisia opetuksia, mitä me ollaan usein kuultu, mutta sitten kun Jumalan henki tosissaan ottaa meidät siihen savevalajan pyörän ääreen ja siellä pöydällä meitä sitten valmistetaan, niin hyvin tuttuja ajatuksia, mitkä nousee meidän persoonasta ja luonteesta, ja tulee sitten semmoinen tyytymättömyys. Mehän suoritetaan paljon, mutta tulee semmoinen tyytymättömyys, niin kuin se Jeremian kirjaus, että miksi minusta tällaisen teit? Eikö hyvin tuttu? Jos on köyhä, niin haluaisi olla rikas, ja jos on rikas, niin haluaisi sitten taas lisää rikkautta, ja jos on menestynyt, niin haluaisi lisää menestyä, ja ihminen on vähän ihminen, joka se aina on tyytymätön, vaikka mikä sitten olisi, mutta ihminen tavoittelee vähän semmoista. Mutta sitten Jumalan henki rupeekin tässä ajassa riisumaan kaikesta semmoisesta pois. Kaikesta semmoisesta, mikä niin kuin sitoo niin kuin tässä ajallisessa elämässä, kaikki semmoinen turha krääsä ja kaikki semmoinen, mitä sä et täältä voi mukaan ottaa. Mä en muista, kuka se maailman rikkain mies oli, mutta se haudattiin kuitenkin kädet levellä. Molemmilta puolelle kädet tällainen. Hän halusi hänet haudata vähän sillä, koska hän ei voi mitään mukaansa ottaa. Ja näin se on meidänkin kohdalla, että mitä ei voida mukaamme ottaa. Mutta tämä, että sillä katso ei ole sanaa minun kielelläni, jota sinä Herra et täysin tunne. Se sana kielellä voi olla juuri sellainen sana, että sä olet siellä yöllisessä rukouksessa, rukoilet Herraa ja kyselet, miksi? Miksi Herra? Miksi sain nuoruuteni juosta ja liihotella ja mennä ja elämä oli huoletonta, mutta sinä sallit, että mun elämä on pysäytetty. Ja sitten ajattelet Jumalasta näin, että olen niin paljon rukoillut Herraa ja sitten tämä, että ei ole sanaa minun kielelläni. Eli ajattelee, että Herra ei kuule välttämättä. Joskus tulee semmoinenkin olo, että ihan turhaan olen Herran puoleen asioiden kanssa käynyt ja työskennellyt ja tehnyt kaikkeni, mutta sitten käy näin, että sinä olet saartanut minut edestä ja takaa ja laskenut kätesi minun päälleni. Mitä tämä saartaminen on? Se on Herran hyvyyttä, hänen ihmeellistä rakkautta, mitä hän osoittaa Jumalan lapsia kohtaan. Eikö ole ihmeellistä? Jumalan henki tyhjentää sua. Herralla on ajatukset paljon korkeammat kuin ihmisten ajatukset, ja hän tietää tasan tarkkaan, mitä hän sinun kohdallesi on niin kuin varannut ja suunnitellut.
Ja sitten sinä vaan ihmettelet siinä Jumalan rakkauden läsnäolossa, että kui Herra jaksaa tuhlata sitä rakkautta ja nähdä vaivaa minun vuokseni. Mutta niin hän vaan tekee. Sen kaltainen tieto on minulle ylen ihmeellinen, ylen korkea käsittääkseni sen. Käsittääkseni sen, että kaikki yhdessä vaikuttaa minun elämässäni, sinun elämässäni Kristuksen parhaaksi, koska sinä rakastat Kristusta. Ja miksi sä rakastat Jeesusta? Jumalan henki on synnyttänyt, sut riisutaan lihan aseista ja täytetään Kristus täyteen, hänen henkensä ylösnousemus voimaan taivaallisia, sinä vaan ihmettelet. Suoriutua, suoriutua, suoriutua ja Herra ei vaadi sinulta mitään muuta kuin ole vaan minun rakastavan käteni siunauksen alla ja lepää. Kuin paljon on semmoista Jumalan kansan keskellä, että ne yrittää miellyttää Jumalaa. Suoriutumisen kautta ja kaikkea, mutta sitten Herran henki muistuttaa sinua siitä, että minä rakastin ensin. Ja sinä aina palaat siihen lähtökohtaan, Jumalan rakkauteen. Aina kun sinä törttöilet, lankeet tai koet, että sinä olet epäonnistunut tai tästä elämästä ei tule mitään, niin aina se tie vie sinut Jumalan rakkauteen. Ei tuska, ei ahdistus, ei kuolema, ei henkivallat, ei mikään voi liistää isän kädestä. Aina sinä palaat siihen Jumalan rakkauteen. Epäusko. Voi että, kuinka paljon se syö meitä. Me epäilemme hänen rakkauttaan. Me epäilemme sen tähden, että me epäonnistumme ja lankeemme ja haluamme marinoida siinä itsesäälissä ja antaa sieluvihollisen kiusata meitä. Mutta kun me olemme kuolleet, tähän Jumalan henki muistuttaa meitä, me olemme kuolleet rikoksiimme ja liha ei enää hallitse meitä. Mutta kun se hallitsee, on ne pittyneet tottumustavat ja se liha ei pyhity. Sinä et voi lihallesi mitään. Mutta yhden asian sinä voit tehdä. Mitä Herra muuta sulta vaatii? Oli siellä Miikan kirjassa. Ja se, mitä se vaatii sanankin kohdalla, niin ei Herra mitään vaadi. Ei hän meitä pakota. Kaikki on ihanaa Jumalan pyhän hengen työtä. Joskus on käyttänyt semmoisia sanoja, että ollaan me ihmeellisen uskovaisia. Me ollaan välillä vähän kuin masokisteja. Ajatellaan nyt kärsimysten päälle. Ja sitten mitä enempi kärsimystä tulee, niin sen kirkkaampi kruunu. Ei se niin ole. Kyllä meille kuuluu myöskin ilo Herrassa, koska sanotaan, että se on meidän väkevyys. Ja me tarvitaan sitä väkevyyttä, mutta väliin tulee niitä riisumisvaiheissa, kun Jumalan henki alkaa ottaa meistä niitä turhia luuloja pois, kuvitelmia. Yksi sellainen asia, mitä mä en ole koskaan ymmärtänyt, tai no sanotaan koskaan ja koskaan, se on ehkä vähän voimakas ilmaisu, mutta se, että löytyy kateutta uskovien keskuudesta. Sana sanoo, rukoilkaa elon Herraa, että hän lähettää työmiehiä. Ja silloin kun asioidaan elon Herran kanssa, niin siellä ei kukaan kerkeä tallaamaan toinen toistensa varpaita. Se on niin. Jumalalla on suunnitelma joka ikiselle lapselle ja sitten Jumalalla on suunnitelma, kun puhutaan, että me ollaan me kannetaan hedelmää, me ollaan Kristus rungossa, me ollaan seurakunta ruumis. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki kärsii. Ja siitä ainakin jäsen kärsii, että tulee kateutta ja tulee semmoisia, voi kerrata kaikkia. Kerran kävi semmoinen tilanne
Tiedän, että se oli ihan vilpitön ajatus eräältä uskovaiselta ystävältä, mutta se joskus sanoi näin mulle, että voi kun minä saisin olla sun saappaissasi ja elää semmoista elämää, kun sinä elät. Mulla tuli heti semmoinen ajatus mieleen, kun tuo Jeesus sanoi Pietarille, väisty saatana. Oli vähän, että mä sanonut sitä samaa sanaa sinne, sen asian yhteydessä. Mutta se, että kyllä me ollaan kärsimyksiä, tai siis ollaan niin kuin osallisia Kristuksen kärsimyksestä, ja joskus Jumalan henki vie siihen, että me ollaan osallisia myöskin toinen toisten kärsimyksistä. Kivi kiveä hio ja ihmistä hio ja näin, mutta Jumalan henki nostaa meitä koko ajan tämän maailman alkeisvoimista Kristusläheisyyteen, että me alamme tiedostamaan, että meidät valmistetaan taivasta varten, hääjuhlia varten. Ollaan semmoisessa ajassa, että meidän pitää herätellä toinen toisia. Jos mä kutsun, sanotaan tällä, että jos jollakin hyvät unelaajat, jos mä kutsun Paulaa, tai Paula kutsuu minua, että jos on jokumpi syvässä unessa, ettei kuule, kun huutaa, että herätys. Jos ei se siihen kuule, sitten tai kuule sitä ja herää, niin sitten täytyy mennä ja ottaa olkapäästä tai sieltä varpaastakin ja vähän heräsi nyt. Sama juttu se on tänä aikana, että Herran henki herättelee meitä. Sydänyönä kuuluu huuto, menkää me ylkää vastaan. Siinä jo tulee yljän huuto morsiammelle. Morsian ei ole valmis. Sillä ei ole puhtaita vaatteita. Se panettelee ja haukkuu ihmisiä ja etsii vikoja. Ja sitten mikä ylpeys, mihin ihminen lankesi, niin ylpeydessä on hiukan parempi kuin toinen. Ja kaikki se tieto ja taito on parempaa kuin toisella. Ja älä sä tuu mulle selittää, mä tiedän hiukan paremmin kuin sinä nämä asiat. Mä olen tutkinut ja lukenut. Kun Jumalan henki alkaa riisumaan kaikesta tästä itseriittoisuudesta ja omasta tiedosta ja näin, niin siinä vaan käy loppujen lopuksi siihen, että hän vie sinne syvälle rakkauteensa. Niin kuin sanoin tuossa, että aina kun me teemme jonkun kierroksen tuolla, niin se vie takaisin hänen rakkauteensa. Me emme ymmärrä asioita, miksi Herran käsi joskus kovastikin ravistelee meitä, mutta lopputulos on sama. Palvokaa, sillä te ette tiedä hetkiä. Siihen Jumalan poika vie meitä tänä aikana tekemään parannusta. Ja kuin vaikeaa parannuksen teko on, kun korona tuli tähän maahan ja tänne maailmalle, niin Herra salli, että seurakuntien ovia laitetaan kiinni, että ihmiset etsivät Herran kasvoja ja kyselevät Herran apua asioihin. Ja niin varmaan on tehnytkin. Mutta sitten on taas semmoinen vaihe tänä päivänä menossa, että kirkon ovia avataan ja mietitään, millaista ohjelmaa sinne saadaan, että ihmiset viihtyy. Jos ei mitään muuta, niin aletaan pistää sitten näitä, mitkä tätä hyväksyy, näitä pride-juttuja tämmöisiä. Pistetään niille omat messut ja tuodaan kaikki iljettävyyttä Herran huoneeseen. Ja jossakin puheessa sanon, että suurimmasta osasta Suomen maan kirkoista Jumalan henki on kokonaan poistunut. Ja sillä tarkoitan sitä, että Jumala ei siunaa syntiä. Synnin palkka on kuolema. Jos synnin palkka on kuolema, niin miksi Herra semmoisen siunaa sitten vielä, että sitä saadaan oikein juhlistaa tuolla. Jumalan kansa on itse tekemässä sellaisia virheitä, että he eivät ole Herran neuvottelussa kyselle. Ja sitten siinä omassa kovapäisyydessä ja kylmyydessään
ei haluta nöyrtyä tekemään parannusta. Se parannuksen tekokin on muuttunut tänä aikana semmoiseksi, että jos menet johonkin väärään paikkaan sanomaan, että sun pitää tehdä parannus, niin saat vastaukseksi todennäköiseksi, älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Tämä on hyvin yleinen sana, niin kuin tänä päivänä kuulla, että älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Mutta se, mikä Jumalalle on tälle kansalle sanottavaa, tämä menee nettiin tämä puhe, niin mä uskallan siksi käyttää niin voimakasta sanaa tälle kansalle. Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on kärsinyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Tämä kansa tarvitsee lääkkeitä Jumalan taivaasta. Sitä Golgatan ensiapulääkettä. Saatana on tullut tappamaan, varastaa ja tuhomaan, ja ihmiset on synnin rääkkäämiä, saatanan pettämiä sisäisesti niin haavoilla. Ne tarvitsee armoa. Ei semmoista armoa, että voidaan tuossa armon nimissä tehdä ihan mitä vaan, vaan sellaista, että tunto tulee puhtaaksi Jeesuksen veressä. Ja synti julistetaan synniksi. Ja synnin päälle armo armoksi. Tätä Jumalan henki oikeita tietämättömyyden aikoja on ollut ihan riittävästi, ja Herran henki tekee tiettäväksi tälle kansalle. Ja myöskin Jumalan lapsille meidän tulee lähteä liikkeelle, herätellä. Ei se auta, että vaikka on huutava ääni täällä ja sanoo, että heräjä sinä, joka nukut, niin Kristus sinä valaisee. Joskus täytyy vähän tuupata. Muista. Missä olet langennut ja tee parannus, tee niitä ensimmäisiä tekoja. Ja siihen Jumalan rakkauden valtamana, kun Jumalan henki saa niin kuin uudestaan ja uudestaan herätellä meitä, niin meille syntyy Jumalan hengen synnyttämä into eikä pakko. Toki rakkaus pakottaa meidät lähtemään liikkeelle. Mutta se, mistä Jumalan henki sua on nostanut, kuinka Jumalan pojan veri on saanut kerta toisensa jälkeen puhdistaa kaikesta syntitottumuksesta ja saastoista ja näin, niin sulle ei tule mieleen enää tuomion evankeliumi, vaan rakkauden evankeliumi. Olen useasti tätä tuonut ja tuon niin kauan kuin elän. Julistaa ristiinnaulittua Kristusta. Ja mistä me tunnemme Jeesuksen? Hänen verihaavoistaan, niin kuin lauluntekijä sanoo. Hänet haavoistaa mä tunne, jotka tähteeni Golgatalla sai. Jos Jeesus varoittaa, että lopun aikana tulee vääriä Kristuksia, niin silloin me tiedämme, että ne on niitä Kristuksia, jotka lupaa kaiken näköisiä siunauksia siunauksen jälkeen ja perään, mutta kenenkään ei tarvitse ostaa tai ottaa ristiä, eikä tarvitse kilvotella eikä nähdä vaivaa. Kerran pelastettu, aina pelastettu, mutta unohdetaan koko ajan kilvoitus. Portti on ahdas. Se, mitä me olemme saaneet maistaa, kokea, että Herra on hyvä, saaneet maistaa tulevan ajan voimia, ymmärrämme, että Herran voima, se annetaan ylhäällä, niin ylhäältä meihin, niin kuin se annettiin helluntaina. Jumala pukee meitä ylösnousemusvoimaan. Ja kun Paavali sanoi, että siinä tilanteessa kun uhkakuvat näkyy, niin että oi Herra, katso nyt heidän uhkailujaan ja ojenna kätesi, niin että tunnuste on tapahtunut. Me näemme tämän maailman jumalattomuuden ja sen iljettävyyden ja kaiken moraalittomuuden ja kaikkeen, mihin tämä kansa on menossa päättäjineen hallituksessa ja näin. Ja meidän henkemme alkaa nousemaan myöskin, että Herra, osoita voimasi, valtasuuruttasi ja herrauttasi niin, että nämä pilkkaajat näkevät, että sinä olet todellinen ja totinen Jumala ja sinä elät. On niitä menestysteologeja, mitkä käyttää helposti sitä sanaa, että menkää ja parantakaa kaikki sairaat.
siitä on jopa kirjakin kirjoitettu, menkää palutakaa kaikki sairaat. Mutta mä näen, että tässä voisi syntyä semmoinen lopunajan herätys, että sairaat parantuvat. Kansa menee ulkopuolelle leirin hänen pilkkaansa kantaen. He ovat mieltyneet Kristuksen Jeesukseen. Jumalan hengen ylösnousemus voima nostaa näistä lihan ajatuksista niin lähelle Kristusta, että alkaa lukutaitokin olemaan hyvää, että lukee kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Kaiken. Sitten kun me mietitään oman niin kuin lihan heikkouksia ja vajavaisuuksia, niin kyllä me sen omassa itsessämme tiedä, ei minusta ole, en minä kykene, en minä osaa, enkä oikein tahdakaan. Me ollaan tämmöisiä lihamme puolesta, mutta sitten mä muistan, millainen se yksi laulu meni, mutta siinä on kuitenkin, että tuo se niin armahtavaisesti, rakastavaisesti, niin kuin se sanoma. Kerro se niin armahtavasti. Niin jotenkin semmoista, että sisäistää se Jumalan rakkaus. Hän on kohdellut minua niin armahtavasti, niin rakastavasti. Hän on sietänyt minua niin pitkään. Hänellä on pitkä pinta. Armollinen, rakastava Jeesus. Ei hän ole tullut vetämään vaan Raamatulla menneen tulle korviin, että se oli sietänyt ja rakastanut niin paljon. Ja siinä katsos. Synti hajottaa, synti tuhoaa, ihmisen luonne, persoona, se rikkoutuu synnin tähden. Mutta kun Jumalan henki ottaakin meitä pois kaikesta, niin kun, mikä on semmoista turhaa. Mua siunaa tämä, että katso, minä luon uutta, ennen kuin se puhkee taimelle, hän antaa sun havaita. Nähdä, niin kuin Jesaja kirjoittaa, ja se, että sinä olet uusi luomus Kristuksessa. Se, mikä on vanha, on kadonnut, ja se, mikä ei ole kadonnut, niin sitä riisutaan nyt pois. Sinä joudut luopumaan asioista, kuolemaan omille pyynnöille, kuolemaan lihallesi. Ja siinä se Jumalan rakkaus sinussa on se, että hän on valloittanut sinut. Ja tähän me tarvitaan Jumalan vallankumous alati ja jatkuvasti meidän elämäämme. Me tarvitsemme Jumalan vallankumousta, rakkauden vallankumousta. Niin kuin tuossa sanoin, että hän rakasti ensin. Se laittaa liikkeelle. Ei hän ole tuhon, ei turmion ajatukset. Hän on hyvät ajatukset meitä kohtaan. Jumalan henki synnyttää lopun ajan herätykseen jotakin sellaista, että meissä on myötätuntoa, meissä on empatiaa, meillä on rakkautta. Se tulee olemaan sellainen herätys, mitä ei koskaan maailman historiassa ole ollut. Ehkä apostolin aikana, silloin kun opetuslapset täällä liikkui. Me ollaan totuttu niin kaavamaisesti perinnäissääntöön ja joku asia täytyy aina mennä tietyn kaavan mukaan ja näin, mutta sitten kun Jumalan henki puuttuu niihin ja aletaan ottamaan jotakin sellaista pois, mikä ei kuulu Jumalan suunnitelmiin, niin äkkiikö siellä lihassa ärähtää joku. Meillä on nämä kaavat ja tietyt rituaalit ja näin ja sitten ihmetellään, että rukoillaan kuitenkin, että Jumalan henki saisi toimia ja saisi toimia niin, että alkaa ihmeitä merkkejä tapahtua, mutta me ollaan vähän menty sillä, että me annetaan pyhälle hengellekin rajat. Pyhä henki, toimi sinä täällä. Me rukoillaan monessa seurakunnissa uskovien keskellä, rukoillaan pyhä henki, toimi sinä.
Mutta sitten kun kello on tietyn aikaa, että täytyy mennä televisiosta katsomaan joku tietty ohjelma. Ai juu, siellä tulee James Bondin koko sarja. Katsotaan sitä nyt. Ei mennä kirkonmenoihin. Me ollaan vähän sen jossakin sellaisessa, me ollaan totuttu tiettyihin asioihin, mutta sitten kun Jumalan henki puuttuu niihin asioihin, alkaa rikkoa rajoja. Käy sillä lailla, täytyisikö tapahtua se herätys ensin meidän rannekellossa. Mutta me ollaan tämmöisiä, ei me sille mitään voida, mutta siinä nähdä myöskin se, että kun Jumalan henki alkaa toimia, niin se ei toimi välttämättä niin kuin me halutaan. Siitäkin on vuosien aikana tullut semmoinen tietty kokemus, kun eräs pariskunta oli tuomassa jossakin teottakokouksissa hyvin semmoista, niin kuin sana kehottaakin psalmissa, että julistaa Herran väkeviä tekoja ja sitten niitä, mitä hän on tehnyt. Sitä myöskin kertoa lapsille ja lapsenlapsille ja näin, mutta yksi sellainen asia mulle jäi siitä tilanteesta mieleen, kun halutaan vähän stoppuuttaa pyhää henkeä. Siinä kävi nimittäin sillä lailla, että kokous oli siinä loppumaisillaan niin yhtäkkiä. Mutta tuli mulle valtava suru, että miksei Jumalan hengellä anneta niin lupaa toimia. Ihana asia, että kerrotaan, mitä Herra on tehnyt ja kuinka Jumala on saanut vaikuttaa, mutta mitä Herra sinä haluat puhua tässä ja nyt, niin se ohitetaan. Tehdään suunnitelmia. Se voi olla vaikka tämmöinen, 3 kuukauden päästä suunnitellaan vaikka. Mä annan nyt esimerkiksi, älkää loukkaantuko, jos mä käytän vaikka tätä vanveita nimellä, ei sillä ole mitään merkitystä, olkoon mikä seurakunta tahansa. Mutta suunnitellaan, että 3 kuukauden päästä silloin ja silloin pyhähengen ilta ja sitten mainostetaan, että sitten alkaa tapahtua ja liikehdintää näin ja sitten ei kuitenkaan tapahdu. Ei rukoilla, ei etsitä Herraa, vaan ollaan annettu pyhälle hengelle kellon aika. Kun kello on 21, niin Jumalan henki poistuu seurakunnasta ja väkikirkosta. Mutta kovasti odotetaan ja rukoillaan Herran liikehdintää, pyhän hengen toimintaa, mutta silti me lihassa rajoitamme Jumalan hengen. Mutta yksi salaisuus tähänkin on kuitenkin olemassa, se on meidän rukouksemme. Siellä minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoille, niin se pitäisi olla joka päiväistä aamulla. Aamulla niin kuin sitä, että minä ilmoittaudun. Minua siunas aikanaan, kun tämmöinen väärä menestysteologinen käytti semmoista termiä kirjalleen, kun hyvää huomenta, pyhä henki. Mutta voi, kun se olisi ollut oikeiden semmoisiin valvovien Jumalan lasten etuoikeus sanoa noin, hyvää huomenta, pyhä henki. Sä Herra sanot sanassa, sä johdatat, kun rukoilen kuljetaan, mitä sinä haluat, että tänään tehdään. Anna mulle kuulevat korvat, anna mulle näkevät silmät, että mä ymmärrän, mikä sun tahtos on tänään. Ja mä luulen, että, tai uskon näin, että jos me useamman viikon rukoillaan tämä aamuisin omassa tykönämme tämmöinen rukous, niin yhtäkkiä sä huomaatkin, että Herran henki vie sua ihmeellisille alueille, koska sä olet antanut luvan sille. Sä olet uskon kautta alkanut julistamaan sitä, että Herra sun sana sanoo, että sinä johdat niitä, jotka rukoilleen kulkevat, johdata minua tänään. Ja kun sä huomaat, että ei mitään tapahtunutkaan, yhtä pönttöjä kuiva olet illalla kuin aamullakin, mutta rohkeasti uskallat esittää seuraavana päivänä saman asian Jumalalle, että tässä olen Herra, lähetä minut ja johdata sinä. Olen heikko todistaja ja en välttämättä uskalla enää avata suutanikaan, Herra, mutta johda sinä. Mun sydämeni haluaa kuitenkin olla vilpitön ja kulkea rukouksen hengessä, niin sitten tämmöinen heikko todistaja, Herra, tuo semmoisen heikon ihmisen sun tykösi, joka on kans arka. Ei tunne Jeesusta, mutta on arka.
Ja sitten joku vaan synkkää, kun Herra on johdattanut se sun tykös. Sä olet rukouksena valmistautunut siihen päivään. Pyytänyt Jumalan johdatusta. Ja alkaa tapahtumaan. Mä en nyt mitään näkyy teille tässä rupee avaamaan, mutta tuon semmoisen, mitä me ymmärretään ihan muutenkin, ihan mitä me seuraamme uutisoinnissa. Miettikääpä sähkökatkosta. Mitä se tekee kauppiaille? Monet ovethan aukeaa sähköisesti. Mitä tapahtuu kauppakassalle? Ne avautuu sähköisesti. Mitä tapahtuu noille pakastimille? Ne toimii sähköisesti. Ja kun Herra puhuu, on puhunut, että tulee väkivallan aalto, tulee kaaos tähän maahan. Se tuli sen näyn yhteydessä, missä mä toin se avioliittolain. Se toteutui. Mutta siinä oli jatko. Oli valtava kaaos Suomessa. Ja se näky muuttui niin hirvittäväksi siinä loppuosassa, mä en ole sitä kovin monellekaan sanonut. Siellä miespuoliset yhtyivät miespuolisiin, kävivät väkivaltaisesti käsiksi. Jotakin hirvittävää on tässä maassa tulossa. Mutta ei ole mitään niin kuin väärin, jos esimerkiksi varustautuu nyt pikkuhiljaa tulevaa varten. Joka asuu oman kotitalossa, voi hommata itselle kaasupullon tai jotakin muuta semmoista, mikä pitää, jos sähkö menee pois, että putket ei jää. Ei ole väärin, jos omaa kuivaruokaa, jotakin, mitä se sitten on, säilykkeitä, riisiä, makaronia. Lista on pitkä, ties mitä sä kykenet syömään, mutta mikä säilyy. Jos ei mitään katastrofitilannetta tapahdu, niin onpahan sulla ainakin myöhemmin syötävää. Mutta ei ole kiellettyä, etteikö saisi käyttää omia aivoja. Nämä on ihan tämmöisiä inhimillisiä asioita, meidän pitäisi havahtua ja herätä ja kuitenkin rukoilla, että Herra, anna meille viisautta ja ymmärrystä ja taidollisuutta. Yksi asia on aivan varmaa. Jumala ei ole kutsunut meitä pelkoon. Jumalan rakkaudessa ei ole pelkoa, koska me emme ole syntyneet tämän maailman ajan alkeisvoimista, vaan me olemme Kristuksen hengestä syntyneitä. Ja niin monta kertaa, kuule, koronaakin on ollut, niin on psalmia 91 siterattu, täälläkin sitä on siterattu, kuka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtia varjossa yöpyy. Kyllä Herra pitää omistansa huolella. Ei ole siitä kysymys. Mutta mä oon jossakin tilanteessa vaan sanonut, että meillä on lupa käyttää myöskin aivoja. Ei se ole synti, jos vähän järkeilee asioita. Kuitenkin sä menet kauppaan ja ostat ruokaa elääksesi. Mut näe, että Jumalan henki antaa meille ymmärrystä ja viisautta ja taidollisuutta. Ja sitten sana puhuu myöskin, että uskovat pitäkää toiset niin kuin pyhien tarpeet omananne. Jolla on, niin antaa, jolla ei ole, niin ymmärretään, että se ei voi antaa. Tässä mä näen, että alkaa tapahtumaan se vaihe, kun tulee kaaosta, tulee pelkoa. Niin tässä kohden mä oon nähnyt, että menkää ja parantakaa sairaat. Julistakaa köyhille evankeliumia. Julistakaa taivasten valtakuntaa tullut lähelle. Se on meidän tehtävämme. Tämä ei tunnu kivalta, mutta moni ajattelee näin, että se herätys lähtee jostakin seurakunnasta. Okei, nyt kun tässä on Hilja Aaltosen lauluja laulettu, niin joku ajattelen, no se Hilja Aaltonenhan profetoi väärin, kun se sanoi, että herätys lähtee suuresta kirkosta.
Ettekö tiedä, että teidän ruumin on Pyhä Hengen temppeli? Sinä olet se suuri kirkko. Sitä Herra puhdistaa, sitä Herra tuulettaa. Se lähtee sun sydämessä temppelistä, se suuri herätys. Sieltä lähtee se herätys. Tällaisia ajatuksia tähän tilaisuuteen, mutta rukoillaan vielä tässä lopuksi. Herra, siunaa tämä meidän yhdessä olomme täällä vielä ja toi se, mitä sun henkes mun sydämelleni laski. Herra, sä näet myöskin sen taakan, minkä mun henkeni sallit, Herra, että joku käy kovia taisteluja, mutta Herra, selkeästi tuli se, että tulee helpotus, tulee vapautus, Herra. Sinä et jätä ketään heitteille. Sinä olet hyvä paimen, Herra. Halleluja. Halleluja. Voi olla, että Herra uskoo sulle toisen palvelustehtävänkin ja Herra sulkee jonkun oven ja avaa toisen, mutta yksi asia varma. Hän ei jätä sua heitteille. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että sä huolehdit meistä ja annat meille viisautta ja ymmärrystä ja taidollisuutta ja anna meille lempeyttä ja rakkautta, Herra. Me tarvitaan sitä. Me ollaan oltu itse lyöjiä ja itse tultu lyöryiksi. Kyllä me tiedetään, Herra, mitä ihmisylpeys on ja ihmiskunnia ja myöskin se oman maineen menettäminenkin, Herra. Sun henkes tekee sitä työtä meissä, Herra. Kiitos, että autat ja vahvistat meitä. Ja kiitos, Herra, että ihmeet ja merkit, ne seuraa julistettua sanaa. Ja minä julistan, Jeesus Kristus on Herra. Kaikki alkeisvoimat, kaikki sairauden vallat ja voimat, mitä tässäkin huoneessa on, niin minä julistan, Jeesus Kristus on Herra. Julistan ristinnaulittua Jeesusta, Jeesuksen verihaavoja. Ja kiitos, Herra, että noihin sinun verihaavoihin on niin kuin ihana ja suloista uppoutua, Herra. Anna ymmärrys ja taidollisuus, Herra. Puhu sinä meidän henkeemme. Jos joku unelmat ja joku asiat eivät ole meidän elämässämme päässeet toteutumaan, niin me tiedämme, että sinä olet rikas antaja. Sinä vastaat meidän rukouksiimme, Herra. Annat enemmän kuin me osaamme anoakaan, Herra, jokainen astia jalon käyttöön varten. Ne pyhitetään ja me kiitetään, Herra, että sinä olet katsonut halvan saven arvolliseksi tulla käyttöön, Herra. Kiitos, Herra, että siunat meitä jokaista. Siunat tämän jälkikokouksen pyhässä nimessäsi. Aamen.